libera! Yes! Jiha! Mitä siellä on alla, siellä tuolin alla? Et mä ajattelin, mitä tapahtuu? Pommi päälle. Mitä siellä on? Ei mitään. Eikö se ole muuten ongelmallista se, että me tullaan aina jostain vaan, me koomikot? Ja kaikki muutkin esiintyjät maailmassa, me tullaan aina vaan jostain. Eikö olisi paljon kivempaa, jos kaikki istuttaisiin tässä ja katseltaisiin sitten silleen? Koska se on jotenkin hämärää. Eihän meissä ole mitään eroa. Tuntuu, että tässä on aina jotain välissä tässä, kun me tullaan tuolta silleen, joo, meillä on Porealta tuolla naisia ja kokainia. Koska se ei ole joka paikassa näin. Mä olin Las Vegasissa katsomassa stand-up-komiikkaa. Joka ikinen show alkoi sillä tavalla, että se esiintyjä tulee keskeltä yleisöä. Joka kerta. Keskeltä yleisöä. Sen matkan aikana se suutelee kauniita naisia ja kättelee. Ne saa heti niinku kontaktin. Miettikään, kättelee, koskee ihmisiä ja niinku lähentelee kaikkea, niin tehdään nyt se. Se on ihana, kun nyt nainen voi sanoa poikaystävälle silleen, tää on vaan show. Mä tarvin sua kohta, hyvä. Kato mies lyödä. En mä tarvikaan sua. Mutta se pointti on siis se, että niinku, se menee sillä tavalla, että kun se alkaa se show, niin välittömästi ihmiset tietää, ne katsoo just niin kuin tekin katsotte lavalle. Sitten tulee valot ja ne spotit kääntyy kaikki tonne taakse. Okei, meillä ei nyt täällä semmosia, mutta mietitään, että ne spotit kääntyy. Sitten te käännytte ja sinä spiikkaan itseni sisään, niin aivan järkyttävä meininki. Tiettäkö semmoista niin, kuin, niin oikeasti niin kuin kaikilla kyrpäpystyssä, niin kuin naisillakin, en tiedä minkä takia, mutta kuitenkin. Ja sitten niin kuin, tosiaan kaikki niin kuin läpsyä ja kätellään ja vitsi, tää on niin kiva. Tää ammatti on mahtava, koska voi vaan keksiä tällaisia takahuoneen. Sitten, joo, kyllä tämän voi tehdä. No niin, kaikki katsoo tänne, spotit. Hyvät naiset ja herrat, Niko Kivelä! Hienoa. Tämä on upeata, kun kuuntelee tuolta. Meillä on siis mikitetty tämä koko tila. Ja kun kuuntelee tätä showta tuolta takahuoneesta, niin siitä ainoastaan sitä äänestä tajuaa, miten lämmin henkisiä te olette. Siitä niinku huokuu se, että kaikki haluaa viihtyä ja kaikilla on kivaa. Okei, pari kyrpää tuolla, mutta kuitenkin. Ja nyt kun mä näytin tonne, niin tuolla kaksi jätkää sille. Olenko minä se toinen kyrpä? Ja jos miettii sitä, niin yleensä on. Tosiasia on se, että toi valo on niin kirkas, niin mä en näe sinne taakse yhtään mitään. Mutta mahtava. Mun tämän vuoden aloitus on ollut hirvittävän vaikea sen takia, että viime vuonna tapahtui niin paljon kaikkia asioita. Ja mä haluan puhua vähän niistä ja vähän kaikesta muustakin. Ja sit siitä, oi ihana, teillä on viinilasit. Ihan niin kuin taas kulttuuria. Toi äskönen ja viinilasi ei oikein silleen. Mun mikki kiertää, meidän pitää saada tämä ongelma pois, koska tätä kuvataan DVD:llä tätä mun keikkaa, niin mä hölpötän tässä sen aikaa, että me saadaan tämä kierto pois, jos joku ajattelee, että voi vittu, toi on suossa toi koomikko, niin ei mitään hätää, mä oon ammattilainen. Se on niin ihana, kun ihmiset menee silleen, voi ei. Sitten sä oot silleen. Tää on parempi kaikille. Sitten kulma saa. Poi. No niin, nyt kierto pois ja voimme jatkaa showta. Meillä on myös se, toinen ongelma. Mä voin puhua toisesta koomikon ongelmasta. On se, että meistä ei tule ikinä staroja. Me ollaan aina ihan mukavia. Se on niinku se pointti, että vaikka kuinka helvetin paljon te nauraisitte ja niinku näin, mutta sitten kun te näette meidät tuolla, niin me ollaan ihan mukavia. Silleen, hyvä. Ei kukaan tule repimään ikinä meidän vaatteita päältä. Mä haluaisin sellaista.
Niinku perkele, en mä halua silleen, että hei, sä olet ihan hauska. Ei, kun oksannut mun päälle. Niinku te, niinku. Mut kaikki muuttui Tampereen YO-talolla. Tampereen YO-talon ainut paikka, jossa tapahtui tämmönen asia. Mulla oli oma sooloesitys siellä. Keskellä keikkaa yksi iso mies nousi ylös, sillä oli hiaton paita päällä. Se riisui sen hiattoman paidan ja rupesi heiluttaa sitä niinku amerikkalaisessa jalkapallomatsissa. Ja huusi täysin silleen, hyvä Niko! Mä olisin, että mitä täällä tapahtuu? Niin mulle tuli niin rock'n'roll fiilis siitä, että mä lopetin keikan näin. Ja hei, kaikki on huumeita, niin tulkaa takahuoneeseen! Niin kaksi jätkää tuli! Se paikan pitäjä oli mun takana siinä. Mä olin niille jätkille silleen, painukaa nyt vittuun täältä! Niin ne jätkät oli näin. Mut sehän sanoi. Mietin vaan, että Tampereen poliisilla on varmaan helvetin vaikeet. Ne ottaa yhden mikrofonin ja menee torille silleen. Kuuluu. No niin, kaikki on huumeita, niin tulkapa tuohon jonoon. 400 metri siisti pari jono menee se. Osaan silleen. Taas! Tampere on mahtava paikka esiintyä, mutta upeata on myös täällä tänään. Mun on pakko kertoa heti ensimmäisenä, mä oon erittäin väsynyt, se ei tuu haittaamaan tätä, tää on vaan niinku levoton keikka sen takia, mä oon erittäin väsynyt. Mut se, että mä oon väsynyt, niin sille on erittäin hyvä syy. Mulla on kotona 4-kuukautinen poika. Ja tosiaan, mä sain nyt vasta ensimmäisen lapsen, ja, tai mä en saanut sitä, se olisi hämärä. Se olisi yllätysvauva, kun mä kävelen tuolla torilla silleen. Me saatiin siis näillä tienoin viime vuonna tietää, että lapsi on tulossa. Tää muuten häiritsee. Lapsi on tulossa. Ja tota, me välittömästi, mä en tiedä onko moni tehnyt tää, mutta päätettiin, että kun lapsi on tulossa ja se on vielä pienenä täällä näin, niin tehdään joku pitkä vaikea matka, jota ei välttämättä lapsen kanssa sitten tekisi. Ja me päätettiin, että me lähdetään Pohjois-Australiaan. Mä oon aina halunnut päästä sinne, koska siellä on maailman vanhin viidakko. Mä pääsin sinne ja se on uskomaton paikka. Se on niinku, sit ei osa oikein kuva, siis jotenkin, esimerkiksi väri vihreä ei ole siellä niinku vihreä, vaan se on vihreä! Se on niinku kaikki toimii siellä, niinku jos 10 sekuntia johonkin paistaa aurinko, niin siinä on heti pieni kukka silleen, mä pärjään! Aika hetken, mutta pärjään kuitenkin, niinku, se on, siellä tuli jotenkin aivan, siellä oikein niinku imee kaikkea positiivista vaan koko ajan. Sitten meillä oli yksi upea retki semmoinen isolle joelle, joka on uskomaton paikka siitä, että siellä pienellä alueella on 2 uros ja 4 naaras krokotiilia. Erittäin pienellä alueella. Ja meillä oli mukana semmoinen opaskrokotiili. Ja ei kun opaskrokotiili on vitu hämärä. Erittäin hidas. Ei veteen. Irti isi jalasta. Krokotiiliopas, siis oli, mä olin mukana. Nyt sekin kuulostaa hämärä. Krokotiiliopas on sellainen guide-lippis päässä silleen. Silleen, jaha, teitä on 5. Nyt teitä on enää 4. Krokotiiliopas oli mukana. Se kertoo krokotiileista noin tunnin ajan, mutta yksi asia todellakin jäi mieleen sieltä. Se, että niiden krokotiilin esi-isät on ollut täällä 85 miljoonaa vuotta sitten. Nyt huom. Ihmiselle 20 000 vuotta on semmoinen. Ei jaksa miettiä enää. Meni jo. Ne on ollut täällä 85 miljoonaa. Se on pitkä aika! Ne on ollut täällä aina, mutta niillä on salaisuus, minkä takia ne pärjää. Se salaisuus on se, että ne sopeutuu aina kaikkeen. Niiden ympäriltä kaikki on kuollut jo kerran sukupuuttoon. Mekin tullaan todennäköisesti kuolemaan sukupuuttoon niiden ympäriltä. Mutta ne pärjää, koska ne sopeutuu aina kaikkeen. Sitten me jätettiin krokotiilit rauhaan, koska pesintäkausi oli justiin ohi. Käveltiin alle 200 metriä saman joen rantaa pitkin. Alle 200 metriä. Niin sitten se opas oli silleen, okei, tässä voi uida. Me oltiin silleen, että ole hyvä, mene itse vaan niinku
se onpa sanoi näin. Ei mitään hätää, että tämä vesi jäähtyy tässä matkalla 2 astetta, niin ne krokotiilit ei tuu. Mitä? Just puhuttiin tyypeistä, jotka sopeutuu ihan kaikkeen. Missä vaiheessa ne krokotiilit on vuodessa nälkää, mutta vähän viileä. Ja mistä se opas voi tietää, se ensimmäinen krokotiili onkin silleen, ei vittu, voihan täällä vetää. Oleminen Australiassa oli siis mahtava. Se oli aivan upeeta se oleminen. Krokotiilit, me päästiin vielä uskomattoman lähelle niitä. Ei siis silittämään, mutta kuitenkin niinku... Mut se, että me päästiin sinne, niin ei ollut ihan yksinkertaista. Nimittäin mä ostin, Australian lennot maksaa hirveän paljon, sille ei voi mitään. Mut yhtenä yönä lennot oli puoleen hintaa. Mä ostin vaan ne saman tien. Yes, mulla on lennot Australiaan, mutta en kattonut mikä lentoyhtiö. Air China. Kaksi suomalaista, loput kiinalaisia. Lento meni Helsinki, Peking, Peking, Sydney. 22 tuntia. Pelkkää huutoa. Onks mä ihan varma, että niillä on sellaiset ryhmät, että okei, A-ryhmä huutaa 8-4, te jatkatte siitä ja te jatkatte loppuyö sitten. Mulla meni kerran niin kovaa hermoa, että mä huusin täysin ja silleen, jumalauta! Niille luulee, että mä juttelen niille. Mä olin vaan silleen, sen käytävän toisella puolella istui vanha rouva, joka noin 300 kertaa nousi hakemaan lisää teetä. Joka kerta, kun se nousi, niin se otti mua päästä kiinni. Sitten kun mä sanoin sille jotain vähän vihaisesti, niin se suuttu mulle silleen. Siis 22 tuntia. Erilaisia biisejä, jotka on paskoja! Ei kukaan mene kiinalaisen ravintolaan silleen. Ja kun niillä ei ole yksi saatana musiikkityyli, niin kuin miettikää kiinalainen heavy bändi. Ei oo. Ei vaan, eikä tuu. Miettikää 30 000 ihmistä, joku menee sinne lavalle silleen, are you ready? 1, 2, 3, 4. One, two, three, ei. 5 minuuttia sillä koneessa oli hiljaa. 5 minuuttia oli hiljaa sen takia, kun niillä jaettiin soppa. Niin kuulumaan sen. Sen takia niillä meni pieneen soppaan 5 minuuttia, koska niillä on soppaa ja puikot. Jonain päivänä joku antaa niille lusikaa, niin on silleen, ei vittu, tätä menee paljon, kerro. Sitten ne pyörii paikalla. Voiko sinua tehdä? Joku taputti tolle. Sitten huomasi ihan saatana yksi. Oli kyllä vähän ruma joo. Äkivaltaista touhua. Ehdoton kohokohta viime keväänä, siis sitä matkan jälkeen, oli apiristeily. Siis mä olin esiintymässä. Ei. Se matikka on tosi vaikea. Apiristeily, se oli kokemus. Kuinka moni on ollut apiristeilyä? Käsi ylös nyt, loistava, ihana, että sä olit. Sitä mä odotinkin. Mikä sun nimi on? Tiina. Tiina, ihana, sä oot tosi kaunis. Ole hyvä. Tiina, kun sä menit apiristeilylle, koska sä olit siellä? 11 vuotta. Paljon? 11 vuotta, okei. Okay. Ihana, että se tuli noin nopeasti se vastaus, koska Jyväskylässä kysyin tätä samaa asiaa. Niin se tyttö oli silleen... Odota hetki sen. 2007. Mitä? Ne. Tiina, kun sä menit sinne,
sä menit sinne, niin mä uskon, että sä niinku ymmärrät sen pointin, mikä siinä apiristelyssä on pointti. Eli se, että ekan kerran sä olit niinku niin täysiä nainen kuin voi olla. Eikö? Sulla oli minihame, eikö ollut? Saappaat. Kutsikin. Joo, kato. Niin, joo, mä näen sen. Niin, mulla on näin. Ja sulla on silleen. Saappaat ja meikki ihan viimeisen päälle oli tukka silleen. En tiedä minkä takia. Oma tuulikone mukana. Miksi on toi? Toimii helvetin huonosti mulla kyllä. Mä tein kulmakarvalla sama. Missähän mä menin? Ei mitään aavistusta. Niin. Ja sit kun sä menit sinne... sinne apiristöllisestä putkeen pitkin kävelit sinne laivaa, niin se niin kuin siellä se näkyy, että sä niin kannoit itseäsi todellakin, kaikki, sä tiedät, että sä oot hyvän näköinen ja mä en tiedä, miksi Tiina menee hidastetusti joka laivaan, mutta kaikki muut meni ohi silleen, hei Tiina. Mut sitten tullaan siihen, kun Tiina kävelee siellä, niin vähän liian pieni toppia. Ja parhaalta kaverilta kysytään, että onks tää ok? Onks tää liian pieni? Ei, se on ihan ok. Shhh, älä sano kaikkea. Sitten tullaan siihen, Tiina menee kauniina edessä. Ja sitten tullaan siihen, mitä biologian opettajat kertoi meille jo ala-asteella. Eli jätkät... tulee vähintään 2 vuotta jäljessä kaikessa tyttöjä. Niin, ja varsinkin niin kuin fyysisesti ja varsinkin kaikella muullakin tavalla. Ja sen, siellä se näkyy. Jumalauta, miettikää kauniita naisia, niin kuin satoja kauniita naisia. Perässä on 3 jätkää, lipat vähän vinossilleen. Mulla on mopoauto. Se meni hermo, niin kuin teki minun huuton niille jätkille silleen, yrittäkää ees! Koska jokaisen silmissä on kuitenkin semmoinen, tänään mä saan. Sitten kun lähtee sitä laivasta, niin se on vähän erilainen vaan silleen, joskus mä saan. Niin kuin, se on ihan selkeä, mutta se ongelma niillä nuorilla on rap- ja hip-hop-kulttuuri. Se painaa meidän nuorisoa alas. Kattokaa niitä, jumalauta, 8 hupparia päällekkäin, kyllähän ne painaa hartioita. Joo. Jossain vaiheessa ne unohtaa, että missä se vyötärö oli. Täällä. Lippa vaan syvemmälle, sitä kuulimpi sä oot. Ongelma on se, että sitten kun Tiina löytää jonkun kauniin pojan kasvoiltaan, sä viet sen hyttiin, rupet riisumaan sitä, otat 800 hupparia pois. Sä et tiedä yhtään, mitä se sisällä on. Loppujen lopuksi sille sisällä on tämän näköinen jätkä sille. Terve! Se on niin laiha, että se menee kotiin syömään, niin se laittaa itsensä tippaan. Karkkipäivänä se laittaa vaan tippapulloon mynttoni. Nyt on hyvää. Nyt on mopoautomiehet. Onko silläkin mopoauto? No älä vaan viittaa, jos on. Se on noloita, mitä on. Oikein mopoauto. Niin kun... Mä kävin Seinäjoella mun kotikaupungissa, mistä mä oon kotosi. Seinäjoella. Ja siellä mun vanhan yläasteen pihassa oli kaikki maailman mopoautot. Sitä mieltä mä oon. Siellä ne oli. Ei vittu, tehdäänkö näitä näin paljon? Jossakin oli liekit. Kuka niitä tuunaa? Kuka on silleen, että nyt on cool? Sitten hirveet poppivehkeet silleen. Mutta toi kuuluu sisälle. Ulos kuuluu sanaa. Kun joka ikinen kate on silleen, lähden ihan justiin irti. Toisella pilluringillä, niin ne on kaikki etsii siellä, tuo on mun pala. Tässä on liekit, Jari, tää on sun. Mulla meni oikeesti niin hermo siellä, että mä keksin hyvän,
mä keksin hyvän vittulutavan. Ja sori jätkät, mä käytän sen myös tänään, koska mä oon koko elämäni opetellut erilaisia ääniä tekemään. Niin kuin ihan mitä tahansa. Ja se vahvistaa kieltä koko ajan. Mulla on tosi vahva kieli. Jätkät menee ihan vakavaksi. Mä keksin tän siellä lavalla, mutta tytöt, miettikää oikeesti. Miten nopea kieli voi olla? Tiina ei pysty kattoo mua enää. Tiinan poikaystävä on tänään peilin ääressä silleen. Miten se teki sen? Tiina, tää on sulle. Onneksi tämä DVD nauhoitetaan, niin voidaan pätkästä tosta, koska muuta voi. Vittu miten nolo oikeesti. Kokeillaan uudestaan. Noniin, kaikki on ihan mukana, eikö? Joo, yksi on tullut. Kyllä, me ollaan. Mä tunnen nämä kaikki. Noniin, tää on sulle. Sä et saa enää ikinä tätä mielestä pois. Seuraavan kerran, kun sä tosi toimissa, sä oot silleen. Onks sä ok? Tiina, lopeta nyt saat. Hirveet. Joo, tää on mahtava ammattiyksikö. Mä rakastan puhua teille. Ja mun kaikki jutut tulee siis omasta elämästä. Tietyissä asioissa vaan hirveen hyvä. Nyt pitää unohtaa. ja sitten tietenkin, mutta yksinhän ei pärjää. Yksin ei pärjää millään. Mulla on keikkamyyjä, joka on loistava. Totte on suomenruotsalainen. Totte on siis helvetin hyvä myyjä. Sen takia, että se on hyvä myymään keikkoja. Ja sitten se on hyvä siinä, että se tsemppaa mua. Se soitti just ennen tätä keikkaa. Se sanoi, että siellä on hyvä yleisö. Eihän se sitä tiedä, saatana. Mutta se niinku saa mulle sellaisen olon, että kyllä, näin se menee. Joo. Ja sitten mä tuun sinne. Mut ja se aina, siis mä oon tehnyt satoja keikkoja Toten kanssa, mutta se aina soittaa ja tsemppaa, paitsi kerran se soitti näin. Nyt on paha.
sitten mä olin sieltä, että ei mitään hätää. Mä olin tehnyt siinä vaiheessa joku 600 keikkaa. Että ei, mä pärjään kaikessa. Ei tuu mitään semmoista tilannetta eteen. Sanoin, että ei oikeasti sä et ymmärrä, mihin sä oot menossa. Mene sinne. Ja se oli myynyt mulle keikan Hankoon. Ja Hangossa sitten oli suomenruotsalaisten noi polttarit. Ja oltiin päätetty sillä tavalla, että mä ajan auton kartanon pihaan ja kävelen suoraan pihalla olevan pöydän päätyyn ja rupean tekemään stand-upia. Tämä oli siis sopimus. Tehtiin näin. Mä menen sinne, astun autosta ulos, näen sen pöydän, 30 suomenruotsalaista jätkää. Sen 15 metrin aikana mä tajuan, miten eri maailmasta voi olla. Vittu, niiden kansitakit maksaa enemmän kuin mun kämppä Helsingissä. Paina tosta, niin purje. Se on ainut seurue Suomessa, joka voi leikkiä semmoista seurapeliä, että hei, kenenkä isoisä on ollut setelissä? Ja aina laittaa kopuluota rattaan joku Toopas, joka on silleen, käykö ulkomaalaiset setelit? Siitä tuli hyvä keikka. Meistä tuli ystäviä suurimman osan kanssa ja tämä mies oli menossa naimisiin Miran kanssa. Ja sitten mulla oli viimeinen juttu, oli täysin käsikirjoitettu juttu ja mä lopetin sen keikan näin. Että täysin keksitty, että hei, onko Miralla vielä luomi tossa? Ja kaikki repesi nauramaan, mutta ongelma on se, että sillä on. Ei voi mitenkään selittää sille jätkälle. Ei mitään. Hyvää illan jatkoa, moi! Joskus tulee semmoisia tilanteita, että yrittää jotain hyvää, mutta tekeekin vaan pahaa. Mä olin kerran tulossa Rovaniemeltä Helsinkiin yöjunalla. Kello oli 2 yöllä, mun vieressä istui 2 teinijätkää, jotka ryyppäs siideriä ja ryyppäs siideriä. Ne ei oikein niinku täsmä. Joi, sidukkaa. Ja metelleisi niinku todella lujaa, huuteli, semmoista tosi huonoa läppää koko ajan. Sitten mun edessä istui pariskunta, nainen, joka on raskana, ja sitten mä näen jossain vaiheessa, kun se niinku yrittää nukkua, se ei saa nukutuksi, ja hikipisara menee tästä ohimosta. Sitten mä ajattelin, että nyt riitti. Nousin ylös ja huusin niille jätkille täysin silleen, eikä mä mietin, en mä voi sanoa mitään. En mä voi sanoa, mutta sitten mä katsoin, että pakko tehdä jotain asialle. Jätkät, nyt turpa kiinni, kello on 2 yöllä, me kaikki halutaan nukkua, sitä paitsi tuossa on nainen, joka on raskana, ja sen pitää levätä. Niin tapahtui ihme, ne jätkät oli hiljaa. Miettikää, ne teinit oli hiljaa, mutta se nainen ei ole raskaana. Kaikki olisi mennyt hyvin, se olisi jotenkin, se olisi mennyt pelkällä niin kuin vaunun vaihdolla se tilanne ohi, mutta sen oma mies repesi nauramaan. Oh, hieno. Sä oon ostanut sille kuntosalikortin joululahjaksi. Käytä sitä! Kaikki muistaa Rocky-elokuvat, eikö totta? Joo. Tai jonkun niistä. Rocky-leffat on siitä uskomattomia, että niissä se musiikki on niinku mun ajan musiikkia. Mä oon 30. Mä muistan ne kaikki. Ja jotenkin se musa on aina semmoista, että kun se kuuluu, niin tekee mieli urheilla. Heti silleen, missä on portaat? Missä on portaat? Eye of the Tiger biisi on välittömässä semmoinen, joo! Niin kuin, se on koko ajan semmoinen mahtava fiilis. Ja miettikää, mikä fiilis sillä bändillä on ollut soittaa niitä. Se, niin kuin ne on. Siis ne. Ei ole isompaa juttua kuin se biisi on ollut. Paitsi se kakkoskitaristi soittaa yhtä soundia koko biisin ajan. Sieltä. Mietinkä se on koko elämänsä opetellut kaikkea. Se osaa kaiken. Sitten se menee silleen, mitä mä saan vetää? Vedä tälleen. Miten niin vaan? Joo. Ei mitään muuta kuin. Mä haluan esittää teille, mitä. Se ei ole välttämättä ollut helppo tilanne. Eli tässä on kakkoskitaristi ja tässä on se leuhottajakitaristi. Mitä lavalla tapahtui? Tick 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 t
Oi, itse. Sulla oli jollakin ihana nauru siellä. Semmoinen. Mitään muuta kuin aita vaan ympärille ja myymään lippuja. Ei saa syöttää. Oi purra. Minä en ymmärrä. Tuo minä ymmärrän. Oi. Mä unohdin muuten se Kiinan lennosta yhden jutun, joten... Mutta ihana, kun tän DVD voi leikata. Esimerkiksi mehän leikataan se niin, että se aloitus tulee silleen, että en mä selitä tietenkään niitä alkujuttuja. Vaan se alkaa siitä, että neillä on vittu toi on huge toi Niko Kivelä Helsingissä, vittu kato mikä... Näin. Kaikki on silleen, ai teikö niin? Nyt mennäänpä taakse sinne Kiinan lennolle. Eli kato, täällä on joku. Pieni kiinalainen. Tajuton. Näin. Muistatteko te? Näin. Näin. Mä menen tänne piiloon. Leikataan. Tiina soittaa, mutta ethän se meinaa laittaa kaikkea sitä oikeastaan DVD:lle. Mä en rupee kuulee sitä vittua lateksi. Niin. Okei, se Kiinan lento, siis se meno oli ollut aivan hirveä. Mutta siis jäljellähän on paluu. Mä tajuin siellä lentokentällä, että jumalauta, se on täynnä samoja tyyppejä. Taas kaksi suomalaista vain ne samat on siellä silleen. Mä pärjää. En niinku, et jossain vaiheessa niinku rupee oikeesti laittaa niitä sinne. Jotain on pakko tehdä, mutta onneksi mut laitetaan siihen paikalle istumaan, josta näkyy lentokoneen siipi. Ja mä tajusin saman tien, että jokaisen lentokoneen siivessä lukee, että älä astu tähän. Onko se ongelma? Lentoyhtiössä, aina joku on lähes ulos lenkille. Joku jämsäläinen Tero on siellä silleen... Sitten me jättiin onneksi suomalaiset sanomalehdet, se viimeinen pätkä, eli Peking-Helsinki-pätkällä. Suomalaiset sanomalehdet, ja siellä oli semmoinen otsikko, jossa sanottiin, että Finnair poisti matkustajan lomalennoltansa. Mihin? Kuka on ollut niin käännellistä, kapteeni on tullut silleen, Jari, ulos. Anteeksi? Olemme erittäin hyvin korkealla täällä. Selvä. Kapteeni huutaa perään vaan, älä astu siihen sinivelle, saatana! Sen lehden pääotsikko oli Valion myrkkymaito. Joku muistaa tämän varmasti keväältä. Valion myrkkymaito. Näin isolla luki. Valion myrkkymaito! Ja seuraavan päivän lehdessä oli silleen, ei kun se oli vaan yksi purkki. Pointti oli se, että joku oli pensaa käsissä ottanut maitopurkista kiinni ja kaatanut siitä
suoraan kurkkuun ja sitten se oli saanut jonkun minor myrkytyksen ja se uutisoitiin silleen, aah, polttakaa lehmät! Seuraavan päivän kaikki osa. Mulla tuli mieleen sitä otsikosta, että se Nokian vesimestari on saanut uuden työpaikan. Silleen vaan vittu sujuu. Se on päässyt Valiolle töihin ja se on siellä. Vittu! Mä tankkasin sen tankkiauton väärästä reiästä. Sitten se mietti, se ei voi työskennellä Suomessa enää ollenkaan, niin se meni Ruotsiin Finduksen tehtaalle pakkaamaan kanaa. Se oli siellä särkynyt lasi kädessä silleen. Mihin nää menee? Nää menee Suomeen. Vittu! Oi. Monenmoista. Mä oon Batman-fani. Huomaatko, meillä on ihan järkyttävän kova kannattajakunta. Laps, laps. Joku oli Batman-fani myös siis. Hyvä, loistava. Mä oon Batman-fani, se on vähän mauttomasti siirtynyt tänne sormukseenkin toi Batman ja kaikkeen, mutta kaikki lähti tästä upeasta logosta. Pelkkä logo oli mun mielestä vaan niin hieno, että rupesin fanittaa. Mut sitten nämä kaksi uutta elokuvaa on huippuja. Ja tää uusin Batman-elokuva, mä sain 2 vuotta ennen sitä elokuvan tuloa tietää, että semmoinen on tulossa. 2 vuotta odottaa elokuvaa. Se on helvetin pitkä aika, koska siitä tietää jotain. Aina saa vähän jostakin niin kuin, tuolta ja tuolta ja tuolta, ja sitten se kuitenkaan ikinä tuu. Ja sitten tulee se päivä, kun sä saat mennä katsomaan sitä. Jännittää, että mitä jos onkin ihan paska, 2 vuotta odottanut sitä. Sitten mä menin sinne yksin. Menkää elokuvateatterin yksin, koska siellä on aina joku kaveri mukana sitten, jolla on kännykkä mukana, ja se on sinne. Joten menkää yksin oikeasti, se rauhoittaa. Sitten se leffa alkaa, mua jännittää, mutta se jännitys katoaa välittömästi, kun ensimmäinen kuva näkyy. Se on niin kaunis se kuva, että mä tiedän, että mä tuun tykkäämään sitä elokuvasta. Sitten ensimmäinen ihminen puhuu, niin mä tajuan, että viisosti täällä istuu 2 venäläistä, ja se toinen kääntää sitä leffaa sille toiselle. Helveti hyvä juttu. Lähti vähän mehut siitä Batmanista, miettikää silleen. Niin silleen, ja tulisiko muuta uskiltu. Ja koko, miten vaikea se kieli voi olla? Ja kaveri tuli tuonne ja sanoi, että hei mä olen Batman, niin täältä kuuluu minuutti silleen. Batman. Sitten kun Batman löi. Mitä? Onko se nyt sokeekin? Ah, krokotiili tuolta. Ne. Batman potkasi. Huutisko mä tuota robot? Keskellä leffaa yksi suomalainen iso mies nousi ylös ja huusi täysin edessä. Shut the fuck up! Huutisko mä tuota robot? Ei mitään, itse asiassa ei ole vaistaa. Huutisko mä tuota? Mä en enää mä asiaa kantaa, tosikin mä antaa. Mä en enää mä antaa, tosikin mä antaa. Kuljan! Nyt raskap! Näin. Ei noin saa tehdä. Tiina! Näin. Onhan Tiina kuvis, on tuolla kamera jollain. No niin, nyt ollaan syvällä. Huu.
Mun pitää se lopettaa, mutta mä en halua, että olet oikeasti niin ihania. Mä haluan elokuvista puhuttiin, mä haluan kertoa vielä tämän. Michael Jackson oli mulle niinku iso. Toi kuulosti, se oli riippikoulus mun isona ja se olisi oikeasti pervoa. Michael Jackson oli huippu, sitä ei voi kiistää mitenkään. Se oli upea tanssija, upea lauluntekijä, upea laulaja, joku oli se ei ollut. Mutta mä fanitin sitä koko, siis tähän asti fanittanut sitä. Niin kauan kun mä muistan, että mä oon kuunnellut musiikkia, niin mä oon kuunnellut Michael Jacksonia. Ja sit tuli tää This Is It-elokuva siitä Michael Jacksonista. Siinä on yksi kohtaus, jossa on tämän verran ihmisiä suurin piirtein kuin tässä salissa on. Ne odottaa Michael Jacksonia, että ne näkisivät elämänsä ensimmäisen kerran. Se on tanssijoita ja tekniikkaa ja kaikki, jotka teki sitä Michael Jacksonin viimeistä showta. Ne odottaa sitä. Ja sitten siinä on Tony Ortega, joka ohjaa koko tilannetta. Ja sitten näkyy Michael Jacksonin varjo tuolla. Miettikää. Kaikki odottaa. Niiden jumala saapuu tuolta silleen. Ja sitten tulee kuulutus. And the man is here. Sitten kuuluu. Hello. Niinku, miksei vois yrittää? Niinku, sä oot mies. Yskäse. Kokeile. Toisaalta se olisi yskässä, niin se olisi se. Mun nenä. Joku astuu silleen. Tää on parempi. Mutta tää on Michael Jacksonille. Whoa.